Hei vaan kaikille Random Finnish Lesson podcastin kuuntelijoille. Tänään on tammikuun 10. päivä vuonna 2026 ja mun nimi on Hanna Männikkölahti. Mä oon suomen kielen opettaja ja selkomukauttaja. Ja mä olen myös aktiivinen kuorolaulaja ja tänään mulla on vieraana mun vanha kuorokaveri oopperakuorosta, eli Tiina-Maija Syrjämäki. Tervetuloa. Kiitos. Kiva, kun kutsuit. Joo, ja mulla on siis tässä semmoinen oma lehmä ojassa, että mä olen ensi lauantaina viikon kuluttua tulossa katsomaan sitä oopperaa, ja mä kuuntelen sitä nyt aktiivisesti ja luen sitä librettoa ja yritän saada mahdollisimman paljon irti siitä oopperasta, niin mä ajattelen, että tämä podcast-jakso sopii myös hyvin siihen tarkoitukseen, että mä kuulen ihan aidolta artistilta, että mitä siellä tapahtuu. Mutta kerrotko ihan alkuun muita asioita itsestäsi, eli kuka olet ja mitä teet? Olen siis Tiina-Maria ja päädyin, mä oon luokan opettaja, mutta musiikki on ollut mun harrastus tosi pitkään. Eli mun ekaluokan opettaja sanoi mun vanhemmille, että laittakaapas tuo tyttö musiikkikouluun. Ja minä hain musiikkikouluun ja aloitin kakkosluokkalaisena viulunsoiton. Ja mä oon soittanut siis klassista viulua ja orkesteriteoksia ja monenlaista musiikkia viululla. Ja sitten jossain vaiheessa innostuin myös laulamisesta. Joo, sun kameran kuva jäätyi nyt. Mä en tiedä, näetkö sä Sun sitä? kameran kuva jääty mulle. Jäätyköhän nyt, No nyt se nyt, toimii. No nyt tuli katsotaan, takaisin. katsotaan pysyykö ne. Tai jäätykö ne oikeasti Joo, vai näkyykö se vaan meille? Niin joo. No miten sä päädyit sitten oopperakuoroon? Mitä kautta ja milloin? joo. Mä oon harrastanut klassista laulua pitkään. Aina siellä, missä on asunut, niin on hakeutunut opiskelemaan sitä. Eli on laulanut yksin laulua, suorittanut siitä tutkintoja. Ja, ja mä oon tehnyt myös teatteria, opiskellut draamaa ja on myös draamaopettaja. Ja jotenkin niin kuin musiikki ja näyttämö sopii niin hirmuisen hyvin yhteen, että sitten kun me muutettiin Keski-Suomeen ja mulla oli tuttuja, joista mä tiesin, että ovat tehneet, tai täällä on tehty oopperaa, niin sitten mä otin yhteyttä ja kysyin siltä sen hetkiseltä kuoromestarilta. Eli kuoromestari on se, joka niin kuin ohjaa ja valmentaa oopperakuoron. Niin otin siihen yhteyttä ja kysyin, että mitä on tulossa ja voisiko päästä laulamaan oopperaa. Ja sain sieltä lisätietoja ja sitten on ollut pääsykoelaulut. Eli käydään laulamassa kuoromestarille ja muutamille muille tätä oopperaa tekeville ihmisille tämmöinen näyte. Ja sitten jos tulee hyväksytyksi, niin sitten pääsee mukaan kuoroon. Mikä oli sun ensimmäinen ooppera täällä Jyväskylässä? Verdin La Traviata. No niin, eli se oli se, missä mä olin myös. Kyllä, Eli joo, siellä me ollaan tutustuttu elokuussa 2008. näin. Ja Siitä sen on ja, pitkä. joo, mä muistan, koska mulla ei ollut silloin vielä lapsia ollenkaan. Ja me istuttiin vierekkäin, koska me ollaan molemmat kakkossopraanoja. Niin mä muistan, että kun sä kerroit, että sulla oli 2 lasta ja mitä ne oli silloin. 2008 niin on ollut niin kuin 8-vuotias ja 6-vuotias. Joo, niin mä muistan, että se tuntui jotenkin niin kaukaiselta ja ihmeelliseltä asialta,
jollakin oli lapsia, jonka kanssa mä lauloin kuorossa ja kaikkea muuta, mutta sitten mullakin elämä muuttui aika paljon sen syksyn aikana. Mutta muistan vaan sen, että kuinka mä ihastelin sitä, että vau, että se on täällä ja sillä on lapsia ja sillä on vaikka mitä ja mulla ei ole. Kuitenkin se oli, mä muistan vaan sen, että me tutustuttiin silloin. Joo. Kuinka monessa oopperassa sä olet ollut mukana, muistatko? Ouch. Mä en laskenut niitä etukäteen. Ähm, mä Onko oon, yli mä 10? oon laulanut siis jo La Traviata, Naamiohuvit, Macbeth, Lemmenjuoma, ää, Viimeiset kiusaukset, Carmen, Sitten taisi Lucia olla di korona. Lammermoor, Pohjanneiti. Kyllä se varmaan 10 Joo. lähestyy. Joo. No minkälainen ooppera tämä Lucia di Lammermoor on, mikä teillä on tänä vuonna ohjelmistossa? Se on ennen kaikkea ihan äärimmäisen hienoa musiikkia. Siinä on kauniita melodioita, semmoiset, jotka jää soimaan päähän. Kaunista laulua, siis sehän on Donizetti sävelsi bel canto-oopperoita. Bel canto tarkoittaa siis kaunista laulua suoraan italian kielestä. Mutta se on myös hyvin traaginen tarina. Eli tämä Lucia on nuori nainen, joka on siis menettänyt vanhempansa. Äiti on kuollut joku aika sitten ja perheen päänä on veli. Ja veljellä sitten taas on riitoja jonkun viereisen tai naapurisuvun kanssa ja käydään tämmöistä poliittista valtapeliä. Ja tämä, hänellä on tämmöinen niin kuin verivihollinen toinen suku, jossa sitten on nuori mies Edgardo. Ja tietenkin, niin kuin Romeo ja Julia, niin nämä rakastuvat toisiinsa, nämä Lucia ja Edgardo. Mutta äh, veljen, veljen moninaisten syitten takia, eli monenlaisten syitten takia, hänen pitää turvata omaa asemaansa siinä yhteisössä. Ja hän haluaa laittaa naimisiin tämän siskonsa toisen miehen kanssa. Eli sitten on tämmöinen Arturo, kenen kanssa Lucian pitää mennä naimisiin. Ja siitä sitten taas Edgardo suuttuu Lucialle, että Lucia on pettänyt hänet. Ja Lucialla on herkkä mieli ja hän hääpäivänään, nyt tulee juonipaljastus, Mä unohdan sen toivottavasti ei sitten saman haittaa, tien. Ei haittaa. niin hääpäivänään tappaa sulhasensa, siis menee sekaisin. Ja tämän jälkeen sitten lavalla nähdään ja kuullaan hyvin kuuluisa tämä Lucian hulluuskohtaus. Eli Luin siitä lehdestä, että se oli hieno. se on ihan mieletön. Siis Lucia on lavalla ja laulaa lähes keskeytyksettä, ilman keskeytyksiä, niin 20 minuuttia. Mm. Ja se laulu on aivan mielettömän upeaa. Siinä on se on koloratuuriaaria, eli siinä on paljon tämmöisiä koristekuvioita. Ja se käy tosi korkealla, eli tämä on tämmöinen korkean sopraanon rooli. Pitää osata laulaa korkealta ja kauniisti ja tehdä paljon korukuvioita. Joo. Minkälainen tämän oopperan harjoitusprosessi on ollut teille kuorolaisille? Ja mä tiedän, että se on nyt tänä vuonna, sitä esitetään eri paikassa kuin aikaisemmin, niin onko se vaikuttanut jotenkin asiaan? No, se vaikutti vasta ihan niihin viimeisiin harjoituksiin, että kun sitä ruvettiin tekemään näyttämölle. Joo. Eli kuoro rupeaa harjoittelemaan oopperaa viimeistään aina syksyllä.
Nyt me on harjoiteltu ensimmäiset laulut tästä jo keväällä. Ja jo alkusyksystä oli konsertissa laulettiin pari laulua. Mm. Mutta me on joka keskiviikko 3 tuntia harjoitellaan. Ja sitten joulukuussa alkaa näyttämöharjoitukset. Me ollaan jossain harjoitustilassa, ihan jossain koulun ruokasalissa tai jossakin muualla. Ja ohjaaja tulee kertomaan kuorolle. Meillä on harjoituspianisti eli korrepetiittori, joka korvaa orkesterin. Hän soittaa kaikki orkesteriosuudet ja solistit ja kuoro. Me tehdään ohjaajan neuvojen mukaan siellä jossakin harjoituspaikassa niitä, mitä hän niin kuin pyytää meidän tekemään. Ja sitten se, mikä on viimeinen silaus, on, että me mennään sinne oikeaan esityspaikkaan. Niin nyt kun ei oltu teatterissa, koska teatteri on remontissa, Mm. niin me oltiin siellä paviljongissa, Encore-salissa, niin me päästiin sinne 3 kertaa ennen kuin yleisö tuli paikalle. Wow. Ensimmäinen, jo. Me laulettiin ennen joulua tämmöinen Sitzprobe, Mm. joka on siis harjoitus, jossa kukaan ei siis näyttele mitään, vaan siis istutaan ja koko sinfoniaorkesteri soittaa ja kaikki solistit on paikalla ja koko kuoro on paikalla. Eli lauletaan koko teos läpi, Joo. kaikki musiikit. Ja sitten joulun jälkeen meillä oli ensimmäinen pääharjoitus siellä paviljongissa. Ja sitten me katsotaan, että oikeasti kuinka pitkä matka on Mm. tietystä paikasta toiseen paikkaan siinä meidän esityspaikassa. Ja toinen pääharjoitus ja sitten meillä se 3. pääharjoitus oli jo kenraaliharjoitus, Mm. mihin sai sitten meidän läheisiä, perhettä ja ystäviä tulla katsomaan. No siinä on aika iso ero kyllä siihen edelliseen verrattuna, että muistan, että silloin aikaisempina vuosina ollaan oltu teatterilla monta kertaa harjoittelemassa Joo. ja siitä tuli tuttu paikka. Joo, no mutta minkälainen se on, se Enkoren lava verrattuna teatteriin? No, siellä ei ole mitään näyttämötekniikkaa. Eli ohjaaja on joutunut ottamaan huomioon sen, että siinä lavalla on semmoinen yksinkertainen iso koroke, joka vaihtaa suuntaa ja näin. Mutta muuten se tehdään sen tilan ehdoilla niin, että siellä lavalla on muutamia lavasteita, hyvin yksinkertainen, ja lavan edessä soittaa koko sinfoniaorkesteri. Eli se on nyt ainakin poikkeus, mistä saa yleisö lisää. Me Joo, ollaan varmasti. kuultu myönteisiä kommentteja siitä, että kerrankin näkee, mitä orkesteri Mm. tekee, kun ne ei ole siellä montussa Mm. alhaalla. Joo. Ja kuorolla esimerkiksi, niin se on sekä hauska että visuaalisesti aika kiva, mutta myös aika vaikea. Niin me esimerkiksi ensimmäistä kertaa, kun me tullaan laulamaan, niin me tullaan sieltä sivuovista alas orkesterin molemmille puolille. Eli me lauletaan lavan alapuolella niin, että orkesteri on keskellä ja me ollaan siellä molemmilla sivuilla. Siis ihan siinä lattian tasolla. Ihan lattiatasossa me esiinnytään aluksi siellä. Onko yleisökin lattiatasossa vai onko yleisö pelkästään niissä nousevissa katsomoissa? Yleisö on pelkästään ne kaikki lattiatason tuolit on poistettu. Okei. Joo. Mutta vielä jos joku, joka ei ole varannut lippuja, niin en suosittele niitä esimerkiksi 2 alimmaista riviä, niin silloin näkee paremmin myös lavalle, koska orkesteri on muuten edessä. Mitä kaikkia sä teet oopperan aikana? Minkälaisia roolihahmoja sinulla on? Koska se on mun mielestä ihan älyttömän kiinnostavaa olla katsomassa nimenomaan
Jyväskylän oopperan oopperaa, koska mä tunnen sieltä tai vähintäänkin tiedän sieltä niin paljon oopperakuorolaisia, niin millä tavalla teitä on tänä vuonna ohjattu? Onko niin tekosavukkeita niin kuin yhtenä vuonna oli, tai onko mitään paheellisen naisen roolia tai mitään muuta hauskaa? Ei. Jos edellinen ooppera oli myös Donizettien ooppera Lemmenjuoma, niin sehän oli tämmöinen hyvin iloinen ja värikäs ja hassu ja me, meillä oli isoja ilmeitä Mm, ja paljon tekemistä ja me tanssittiin ja me pelleiltiin ja tehtiin kaikkea, niin tämä on aivan kaikkea muuta. okei. Okay. Eli esimerkiksi mulla on käytännössä yksi ainoa hahmo, mitä mä teen. Eli minä olen tämän, voisiko nyt sitten sanoa, ää, kaupungin tai pienen valtakunnan niin asukas. Mm, Ja Enrico ja Lucia, tämä sisko ja veli ja sisko, niin he ovat niin kuin meidän kaupungin sitä kermaa, okei. Okay. ylhäisöä, niitä vähän niin kuin kuninkaallisia. Joo. Ja me tullaan juhliin paikalle, ollaan innoissamme siitä, että ihanaa, Lucia on menossa naimisiin. Mm. Eihän me tiedetä, että siellä on taustalla tämmöinen, että veli pakottaa Niinpä, siskon joo. naimisiin Minkälaiset vaatteet sulla on? mustaa. Tämä on hyvin musta. Näyttämö on hyvin musta. Kaikki kuorolaiset on täysmustissa. Meillä on isot mustat silmämeikit, hyvin tummissa. Oli ihan erilainen kuin se lemmenjuoma oli, kun sehän oli semmoinen keltaoranssi. Kyllä, tosi värikäs. Tämä Joo. on musta. Eli tässä on ohjaaja ja meidän puvustaja on hakenut tämmöistä goottitunnelmaa, corporate goth, tämmöinen Okei. hillitty toimistogootti porukka siellä pyörii. Mutta meidän tehtävä on elää sitä tilannetta, mikä siellä niin kuin solisteilla on menossa. Mm. Eli me ollaan innoissamme, me juhlitaan, sitten me kauhistutaan sitä, kun joku tulee häiritsemään tätä avioliittosopimuksen allekirjoittamista. Mm. Me häädetään kutsumaton vieras pois ja sitten kun on oikeiden hääjuhlien aika, niin taas me tullaan iloisena juhlimaan, Mm. mutta sitten kun me nähdään, että apua, että meille tullaan kertomaan tämä kamala tilanne, että Lucia onkin nyt sitten puukottanut miestään, niin sitten me eletään niitä kauhun hetkiä. Eli kuunnellaan Luciaa ja kauhistellaan tätä hänen mielipuolisuuttaan, eli siitä, miten se mieli menee sekaisin. Hän on Joo. ihan, ei ymmärrä enää mistään mitään, elää omassa maailmassa. Kuinka monta oopperalaista teitä on tänä vuonna? 49. Ää, mitenkä, eli nyt kun se on erilainen sali kuin aikaisemmin, niin niitä mä huomasin, että niitä näytöksiä on muutama vähemmän kuin aikaisempina vuosina. Joo. Kuinka monta teillä on jo ollut ja kuinka monta on vielä jäljellä? Niitä oli yhteensä 6, niitä näytöksiä. Joo. Se sali on isompi kuin Mm. teatterisali, eli sinne menee enemmän katsojia ja toisaalta nämä aikataulut riippuu niin monista asioista, Mm. että ei me tiedetä, että miten on solistien kanssa sovittu ja näin. Ja onhan se myös oopperalle aika kallis, Mm. se encore. Eli kun Jyväskylän ooppera tuottaa aina ihan itse omin voimin kaikki, niin pitää miettiä, että mihin meidän rahat riittää. Aivan. Toivottavasti tulee paljon katsojia. Eli mä tuun katsomaan ensi lauantaina, 17. päivä, niin mitä on vielä jäljellä? Huomenna, Joo. eli nyt sunnuntaina 11. päivä meillä on päivänäytös. Ja sitten meillä on silloin lauantaina 17. päivä ja sitten siitä vielä viikon päästä perjantaina
eli 23. päivä on vielä näytös. 3 enää. Mä yritän laittaa tämän podcastin heti tänään jo kuunneltavaksi, niin ehkä joku keskisuomalainen ehtii kuunnella sen ja innostuu sitten tulemaan huomenna päivänäytökseen tai viimeistään sitten seuraavalla viikolla. Joo, kannattaa kyllä tulla jo senkin takia toisaalta, että me esiinnytään nyt poikkeusolosuhteissa, eli siellä paviljongissa, että sekin on mielenkiintoista nähdä. Joo, ja erityisesti minua kiinnostaa myöskin se, niin kuin se orkesterin näkeminen. Joo. Se ei näe. Ja kun se on nyt, siinä on tosi kauniita osioita, paljastaa musiikistakin vielä, että esimerkiksi harppu ensimmäisessä näytöksessä ihanasti sitä tukee sitä laulajien tekemistä. Sitten mun suosikkikohtia Lucian tässä hulluuskohtauksessa, niin Lucian ja huilun vuoropuhelua tai sitä duettoa. Tai sitten ihan lopussa, kun Edgardo laulaa omaa tuskaansa sitten, kun Lucia on kuollut, taas juonipaljastus, niin sitten taas Edgardo ja sellot. Ihan mielettömän ihania yhdistelmiä siellä orkesterilla ja laulajilla. Kuulostaa tosi hyvältä. Kiitoksia näistä vinkkeistä, niin mä osaan keskittyä oikeisiin asioihin. Hei, kiitos tosi paljon Tiina-Maria sulle ja kiitos kaikille kuuntelijoille, jotka olette kuunnelleet tai katselleet loppuun asti ja toivottavasti nähdään operassa. Tervetuloa. Moi moi! Moikka!